No niin, tervetuloa kaikille, mä oon Kossun, on seiskeä, ja nyt mä jatkan tätä Detroit Become Humania, ja viimeksi... Did you know the motto of Detroit is, we hope for better things? Saavutte parempaa, okei, joo, nyt oota hetki. Joo, ja nyt me jatketaan, viimeksi me oltiin sillä hänkikäisellä poliisiasemalla, ja sitten me koottiin itsemme Markuksella takaisin tai jotain tällaista tehtiin. Ja ennen kuin me mennään videoon, niin jos te tykkäätte tästä sarjasta ja haluatte lisää, ja niinku kerrot, niin, jos te tykkäätte tästä sarjasta, niin muistakaa, että tykkäys, ja haluatte lisää, en mä tiedä miksi mä toista itteeni. Ihan sama, mutta eiköhän me nyt niin jatketa tätä Detroitia. Noni. Toivottavasti peliä nyt ei ole liian lujalla. Laitetaan vähän mikrofonin gainia isommalle. Laitetaan se ton verran. Ja nyt me ollaan varmaan Karan luona. Täällä. Tuolla. Tää palostus täällä nyt on vähän jännä. Alice lämmin. Okei, okay, no hyvä, että ei ollut kylmä nukkua. Ray will raise me up so I can stand on mountain. Mä en nähnyt, mitä meidän pitää tehdä. Vaadi Alice ja kohenna tulta. Okei. Okay. Eikö se kattoo sitä, kun mä herätän sen kuitenkin. Okei. Okay. Vähän pökkää pesän. Siis koraa, joka pelkää. Ei kiitos. Missä se... Ah, tätä. Mikä tää on? Onks toi... Kuollu lintu. Rannekello, rahaa. Mitä nää rahat on? Anteeksi, jos mä kosken sun rahoin, Ralph. Älä suutu meille. Laitetaan takaisin, ei mitään sille mitään. Meillä on ne omat rahat nytte. Mikä tää lintu on? Onks se... Se on vähän kuollu. Nää ei. Jätetään siis, se on kuollut kuin kivi. Jeez. Ja rannekello. Mikä tää rannekello? Siinä on kello ton verran. Jotain 10 vaille 8. 12 vaille 8. Jaaha. Ja, nyt vähän häiritsee tuo valoistus, mutta ehkä me pärjätään jonka saakin. Tarviin uudet valoa tommoset lamput. Mitä täällä on? Siinä vaan jotain. Ai, mikä... Onks tässä... Peuran päällä, niin me taittiin nähdä se viimeksi, mä unohdin sen. Kohenna tulta. Oho, no katsotaan sitä Alicea. Huomenta. Ylös, ulos ja lenkille. Tai no, ehkä sinne lenkille ei jaksa mennä. Ylös ja ulos. Kavara, no niin. Ei jaksa lukea mitään Cyber Wildlifeissa. En mä halua lukea. Nyt lukeminen on nörteillä. Vaikka minä olen yksi semmonen. Kohenna tulta. Miten mä kohennan tulta? Onks tässä jotain? Tossa taitaa olla niitä puita. Kohennetaan sitten tulta. Pistetään koko mesta palaamaan. Ja bensaa sataa. Noni. Odota kunnes ääliin seuraavaksi, mä potkin sen ylös. Erätys! Saakeli. Mikä tää? Joku arcade-peli, mikä niinku todennäköisesti ei toimi. Tossa on seinässä. Onks toi peili? Mä katsoin, että se on niinku joku läpikulku. Muuta ulkonäköä, etsi uusia vaatteita. No, mennään tsekkaa yläkerta. Nää kamerakulmat on kyllä... Ei varmaan tuolla vessassa ole mitään. Olisikohan täällä? Siellä vaan on jotain. Ei oo kukaan jättänyt mitään stylejä uuden muoden vaatteita tänne puhtaana. Ei, okei. Okay. Eikö tossa vaatteita? Mennään se joku riepu. Onko tässä mitään, mitä mä voin tehdä? No vaatekaappi. Älä oo mitään pelottavaa sen. Nope, mut vois mä laittaa noin päälle. Näytetään nuo päälle. Kaikki muu käy paitsi tuo Android-puku. Nää niin meillä on tuo pistolikin. Toivottavasti Ralph ei löy sitä. Ehkä luota. En luota Ralphin pistolinkaan.
Yhtään tee mennessä Ralphes meni. Meidän pitäisi ottaa tää juttu pois tosta meidän ohimolta, mikä onkaan. Etsiä uusia vaatteita, leikkaa hiukset. Miksi meidän pitää leikkaa hiukset ja... Otetaan pistoli mukaan. Koska mä en jätä sitä tohon. Millä me voidaan leikkaa hiukset? Oiskaan vessassa, siellä vessassa saattaa olla. Täällä saattaisi olla vaikka jotain, millä voisi leikkaa hiukset. Varmaan tässä kaapissa. No, me katsotaan vaan peiliin. No siinä sakset, no niin, vitsi mä oon fiksu. Leikataan sitten vähän, ettei meitä kerran tunnista. Ei se nyt niin vaikeeta leikkaa hiuksen, kun se leikkaa... Feilaa ton ja sä leikkaat sun korva irti. Joo, vitsi me ollaan loistavia parturikampaajia. Tulkaa vaan, mä maksaa 10 euroa. Sori mikrofoni. 10 euroa. Hiukset ja... no. Hyvät hiukset näyttää hyvät. Näin. Laitse hiusten väri. Valkoinen olisi hieno. Odotetaan valkoinen. Mitäs muuta? Vaalea. Ei. Musta. Ei. Pistetään valkoista. En mä tiedä, että toivottavasti tykkäätte näistä valkoisista hiuksista. No joo, hieno. Mä tykkään tosta. Laitan vähän mikrofoni pienemmälle. Ja poistetaan tuo. Mä tain miten toi on niin helppo poistaa toi juttu. Niinku, se vois, eikö toi pitäis olla semmonen, että sen... Jaji! Niinku, kyllä tää saa aika helposti. Noni. Ja sitten korjaa itsesi. Kätevää. Mut joo, en mä tiedä minkä hyöksi toista ottanut. Mun mielestä noin valkoiset sopii parhaiten. Toi on nyt coolin näköinen. Varsinkin tuo takki. Hetkinen, mitä tuolla? Mitä täällä on? Ei mitään pelottavaa, kiitos. Eikö mä voin nyt avasta? Mitä on oven takana? Okei, se oli jotain pelottavaa. Se on kuollut hobo. Ralph? Okei, missä on Ralph? Mä oon vähän pelottaa. Äkkiä mennään sen älisin luo. Okei, tullaan poliisi. Pukasko tuo hattu? Katkaa vaikka taaksepäin, pistäkää pauselle, se varmaan pukas. Toinen hattu on pukas. Nää hahmot alkaa nähdä toisensa. Siellä on Connor. Nyt me vaihdettiin vaan Connorin tosta lennosta. Näis. And stayed at the end of the line. Its decision wasn't planned. It was driven by fear. Oh, se varmaan puhuu Karasta. Deviants do. They get overwhelmed by their emotions and make irrational decisions. Niin, Hank. Hank, come in, kaveri, please. Tell us where it went. No. It didn't have a plan, and it had nowhere to go. Maybe it didn't go far. Pitäis meidän niinku paljastaa itsemme. Tää kuulosti väärältä. Siis silleen niinku jäädä kiinni. Ralph? Mitä sä leikit? Ei oo ehkä mikään paras ruoka. Niin, mutta pitäis meidän Connorille niinku löytää toi kara. Vai voidaanko me vaan vaikka kustaa toi juttu Connorilla, niin sitä löytää. En mä tiedä. Nyt pitää... en istu. Jep, meidän pitää mennä. Jep. Voinko mä peittää Ralphin niille? Ei, no. Liian paljon. Mä kieltäydyn. Anni, Alice. Joo. Mä ammun Ralph sut. Eikö ehkä en koskaan poliisit kuulee. Selitä. Nyt mä en halua kuusta.
Se riippuu eläimestä. Fakit, istutaan siihen. Okay. Well, olla vähän. Play long. Mennään mukana. Joo. Alice, on mukana. Like a family. Yeah. Yes! Ja odotetaan, että se laskee sen veitsen ja osoittaa sitä asella. No, kiva Ralph, että ajattelet sitä. Silleen niinku se. Mutta Ralph, sä oot vähän sekaisin. No, en mä tiedä. Voit sä vähän paistaa sitä eka? Mä huukaan. Succulent on tosi outo sana. Succulent. Oh no. Mitä me nyt? Chill. Se sanoi, että se valella. Jep, se ei malta odottaa. Mikä toi on? Onko se majaava? No majaava on maailman sisii. Älä sano mehukasta enää, Ralph. Go ahead. Vois mä... vois sitä vaikka ottaa ne nahat pois. Uh-oh, Ralph, fick. Jesus Christ. Ei. Kysy ruumista. Bluffa. We're going to stand up now. We're going to leave. Ole. No. No. No, you're not going to leave. Until Ralph says so. Perhe. You said you wanted to be like a family. Jaa, mä en halua niin kuista tätä. Father. Mother. The little girl, remember? Yep. Muistatko mitä sanoit 3 sekuntia sitten, 3 minuuttia sitten? Father never threatened his little girl with a knife to make her eat. Yep. Ralph, oh, parempi. Isä. Niin sanotusti. Oh, yes! Ralph went to a lot of trouble. Joo. That's why. Mut sä voit olla kiltimpi. Vielä vähän kiltimpi. Sä olet hyvä ajatus, mut kiltimpi. Nyt et flippaa. Mä sä lasken sen puukon. No, sä et oo paha, sä oot vaan viallinen, sekasi. Okei. Voidaanko me peittää Ralphi? Voidaanko, please? Okei. Okay. Meidän pitää jotenkin... Sanotaan, että se on Ralph. Ja musta tuntuu, että... Mä... Joudun tappelemaan Ralphin kanssa Connorilla. Tulee puukosta silmää nyt. Android on talon sisällä. Ovi varmaan toimii. Se on varmaan lukos. Nope, se on auki. Moro Ralph. Taas, mä oon Connor nyt. Ahaa, bitch. Skannaa Androidi. Siellä on silmä paskana. Puutarhuri. Okei. Okay. Se on tämmönen haava tuossa poskessa. Palon jälki. Okei, okay, sen palaan. Vois mä sit vaan... Onks tää vaan se, että mikä... Ohjelmista epävakaudesta itse tuohon todennäköisesti keskisuuri. Okei. Okay. Eikä ei nosteta stressitapsoa, vaan viimeksi kysyy. Tyynnyttele. AX. I'm looking for an AX400. Have you seen it? Ralph seen nobody. Okay. Oh, se stressitasot nousee. Okei, ne laskee. Sininen veri. joo. Mitäs tässä muuta voisi tsekkaa?
that's Ralph, bud. Okay. Poikkeava. Are there any other androids here? Other androids? Oliko? No. Ralph is alone. Okei. Okay. Ralph kuitenkin haluaa puolustaa niitä yhtiä. Mä otan mun kolikko. Mä saan flippailla sitä. MP. Okei, okay, ne on yläkerrassa ne yhdet. Sen mä en tiedä, koska aina kun mä kävelen tätä lähemmäs, se stressitaso nousee. Joo, no siellä. Is anyone upstairs? No. Nobody. Android puhuu totta. Okei. Okay. Hetkinen, miten sen peilin takaa? Connor, what the hell you doing in there? Ei, ku hetkinen. Come in, joo, no mennään sinne. Mennään. Vois mä mennä sen luutnantilla? Vai pitäis mä hoitaa? Mun pitää varmaan hoitaa tää. Se stressitaso nousee, kun mä menen tätä lähemmäs. Mites tää huone? No varmaan... täällä. Katson tuo huone. Okei. Okay. Mitäs nyt? Voinko mä lähteä? Ei, no, mutta aina kun mä menen... Tää voin tutkia. Tässä pöydällä olevia tavaroita varmaan. Koko Android-tv syöpöytä käytetty kolmelle. Android ei tarvitse lämpö, joo. Eikä Connor niinku päättelee, että täällä on ihminen. Voinko mä puhua sille? Onko siellä mitään muuta tsekattavaa? Tässä on lehti. Sopiva työkalu verkkoäiden leikkaamiseen. Mitäs muuta? Tsekattu nuo. Eikö mä voi lähteä täältä? No. No, mitä sitten mä teen? Okei, Hank tuli oikein. Connor, the fuck are you doing? Tässä vaan pyöriskele. No. No, it's not here. Yeah, just like I said in the first place. Oh. Well, let's get out of here. Okei, lähdetään. Joo, no ihan hyvä vaan, että Kara ei jäänyt kiinni. Yritetään vähän, mä yritän taktikoida silleen, että jos siellä se, mitä mä valehtelen vaikka Connorin puolesta. Missä ne oli? Oli siinä oikeesti jonkun laatikon takana. Kiitti, Ralph. Thanks. Jep. Et kertonut. Protect the little girl. The humans must not find her. Joo. Mitäs nyt? Voinko me lähteä? Heippa Ralph, me jää kirjoittaa RA9 tai kuuta. Onko se 9 vai kuu? Näköjään. Joo, mutta nyt ne saatiin tuo tehtävä tehtyä. Mitäs tällä liikkaa? Okei, ehkä ei voinut jossakin tapauksessa. Mun mielestä ne keltaiset jutut on silleen, että se on semmonen mitä ehkä tapahtuu, ehkä ei. Sinä loput on niinku, yleensä sitten esim. Niinku, niin nämä on unlokatut asiat. Ja mitä tää bugaa? Niin, leikkaa hyksit ja vaihda niiden väriä, vaihda vaatteita, joo. Juokse kerran juoksetrofi tuli. Tää olisi voinut päättyä jotenkin toistakin varmaan, mutta me ei tiedä, koska me pettiin se tälleen. Mut joo, eiköhän me nyt jatketa tuota seuraavaa. Several sources report that Cyberlife has provided Detroit police with a prototype detective android. Prototype detective. Tää audio tässä on härstöä. Okei, mä olen nyt Markuksella. Oo, me ei olla Android-osassa bussia, hahaa. Ja minnehän me ollaan menossa. Me kuitenkin päädytään sinne samalle kadulle, missä ne kaksi muuta oli.
epäilen. Se on sekä läppä. Ehkä Kara ja Markus on nyt ei vähän tälleen niinku ponseemas. Oh. Okei, me pitää tehdä Jericho. Niin, et Markus ja Kara on vähän niinku huonossa asemassa kuin tää Connor. Mikä toi on? Toi on joku merkki. Etsi graffitia. Ah, okei. Sori, ei oo. Ja se graffiti on tommonen tyyppi. Kuinkahan paljon mun pitää etsiä? Ah, okei, se tässä. Se joku tästä. Tossa, se on tossa. Tässä. Tässä seinällä se on. Katsele. Se on tämä. Mitkä symbolit? Tuo. Mikäs symboli? Johtolanka päivitetty. Et sit tämä graffiti. Mikä se aikainen graffiti, mutta nyt ettei jotain graffiteja vai? Mikä toi on? Onks jossain tässä? Ai, voiks mä mennä alaspäin? Nyt me voidaan, musta on, eikä se ei oo täällä enää. Nää liukuportaat, kun mä en jaksa kävellä. Ehkä etsitään, minkälainen graffiti se on. Android-mainoksia. Android vetää portaita. Me saadaan vetää liukuportaita. Pääsin mä tästä läpi ees. Pääsen, mä luulin, että siihen tarvii joku korti. Onko se tossa? Mikä toi on? Mä en hahmota. Oh, se on tää, joo. Tossa on toi leijona silmä. No niin, nyt mä hahmota. Se on tossa ees. Ette hankkiudu Mendistä eroon, Cycle. Ja se logo on... tossa. Mikä tää logo on? Okei, sit missä on toinen semmonen symboli. Missä se on? Tos. Siinä on toinen symboli. Johtolanka päivitetty. Ja jonkun taloseinä... mikä? Taloseinällä. Tällainen pinkki tähti juttu. Hyvä biisi tuolta. There was coming round, mä en voi mennä tien yli. Mutta mennä varmaan sua eteen. Niin se on jossain tämmössä talon kulmalla. Where? Se varmaan mistä kuuluu musiikki. Mä veikkaan, että on semmosia johtolankoja. Aika paljon pummeja. Varmaan kun Android vie kaikki työt. Tää on puu. Missä on se? Ah, siellä ei ole graffiti. Väärä suunta. Pahoittelen. Joo, se on tässä. No niin, vihdoin. Elikkä tuo. Ja missä se toinen logo on? Tossa. Vihdoin. Vihdoin me löydettiin. Piti mennä pitkin poikin katuja tuolla. Vieläkö? Vielä. Tämmönen robotti. Häkin, semmonen aitahäkki ja sitten semmonen robotti pitäisi löytää. Okei. Moro androidi. Okei, se graffiteet täällä. Tässä? Joo, se on tässä. Kolme logoa. Tossa on yksi. Sehän ei muuttu. Tossa on toinen. Yksi vikas, jossa on täällä ylällä.
Missä se on? Kyykisty. Voisinko mennä tosta oli? Ei kukaan näe. Älä please riko sitä takkia. Hieno takki. Noni. Nyt me nähdään ehkä vähän paremmin. Se on varmaan ton lankun takana. Joo, se on tossa. Me ei voida skannaa sitä, kun toi lankku tossa esiin. Voitko nyt ottaa se lankun tosta? Okei, tossa on tommonen salaluukku. Skannataan nyt tuo viimeinenkin. Mikä toi jo? Toi on joku naama tossa. Mikä tää? Onks tää vai joku viemäriaukko? Tossahan se. Se on tossa. Pitää mennä lähemmäs. Mikä hai. Mä tekee niitä graffiteja. Tossa on tuo yksi. Missä se olisi lisää? No varmaan jossain täällä... Käykö se keino päästä katolle? No niin. Liuotetaan tätä. Minne suuntaan? Tänne näköjään. Oo! Marko, sä saa parkouria! Damn, sä annasat vikkele. Sitten katsotaan nää loput merkit. Tossa on yksi. Missä se viimeinen on? Onks jossain piilossa sekin? Tässä mitään? No. Se on niinku tää seinä. Missä täällä se on? Ei tää oo tässä. Mikä mun tehtävä? No, en näe mun tehtävää. Jäljitä reitti Jericho, nyt siis seuraava graffiitti. Mä oon tässä näin, mutta kun mä en... hahmotan, missä se yksi on. Eli joku varmaan näkee, ja sitten mä oon silleen sokea. Okei, tossa. No en minä kyllä tota nähnyt yhtään. No hypätään sitten tuolla sohvalla. Mä veikkaan, että toi saattaa romahtaa, jos me hypätään tosta. No vain tehdä sitten arvioi. Olit se reitti hyppää. Mitään muuta. Miltä se näyttää? Jaji! Okei, kela taaksepäin painamalla. Okei. Okay. Onks meillä mitään toista? No, sein wall ride. Ja tää menee. Sitten me napataan tosta. Ja no, wow, ihan coolia. Ja niin, tehdään sitten tuo. Vai voiks mä hypätä vaan ja kuolla tuo. Markus on kunnon nimiä. That's nice. Noni. Eikä mikäs meidän graffiti oli? Monta graffitia mun täyttiin, tää on joku sparkle juttu. Missä se on? Haija. Tiputtaudu. Haija. Noni. Tossa on se. No se on Sparkle City. Täälläkin on varmaan joku yksi piilossa sille, että mä en näe sitä mitenkään. Sitten mun pitää vaan... Tossa on yksi. On taas yksi vielä. Where is it at? Mikä se? Ei sitä oo tässä. Come on, missä se on? Tos. Miten tommosen näkee? Vielä? Okei, okay. Mä menen potin näitä graffitteja. Graffitteja kattelemiseen. Okei. Tosta. Ei mä sinne halunnut mennä. Mitä muuta reittiä? Täältä. Pääskö siitä? Siitä hyppäät. Ei se nyt, kyllä se nyt oikein se hoitas.
Saakeli. Jos mä menen jotain eri reittiä. No, pitäis mä oikeesti mennä joku uusi reitti? Come on! Musta tuntuu, että mun pitää käyttää tota yhteyttä. Voiks tässä? Tää menee muutenkin. Tää menee punaisella koko ajan. Tää onnistuu vähän. Sitten meidän pitää mennä jotain muuta reittiä. Sä menet tuohon vasemmalla. Mene sinne. Sitten parkkourat siitä ja... Mene tohon. Olisi liian korkealla. Ei sinne. Niin, sieltä. Noni. Ja laski. Jei jaa. Tää oli vähän vaikeampi löytää reitti. Ja toteuta tää. No niin, näytäpä. Jaa, vitsi. Miten niin ja... Sieltä tolleen. Noni. Hyvä. Sitten, mikä se graffiti on? Se on joku... Täällä. Mopo per... Mä vihaan mopoja. Ne menee tosta tie ohi koko ajan. Saa kyllä, mikä... Siinä joku kuollu androidi. Miten, mitä sille kävi? Toivottavasti meillä ei käy sama. Eiks tää ole se graffiti? Joo. Tässä pitättiin yksi. Jaa, niinku... Mä en taikees... vielä. Varmaan tänne. Jaa, nosta se. Noni. Jaa, ylös. Mikä se graffiti on? Okei, no me ei voida katsoa sitä, me voidaan vaan katsoa tätä hienoa auringonlaskua. Tai nousua, en mä tiedä paljon kelloa. Tässä on Jericho. Taidettiin löytää se paikka. Mene laivaan. Mikä tää laiva? Jesus Christ! Se ei kestänyt kovin hyvin. Pitäis päästä jonnekin. Ei ainakaan varmaan tosta päästä. Pääsikö tosta ylös? Vai no niin, mun pitää lähteä parkouraamaan taas. Hyppää. Ja jip! Noni. Sitten vaan ylös. Apa jyrkät portat, Jesus. Jaa, tää natisee. Älä, please. Tipu. Ja kiivetäis tästä. Aapu, tää pitää pohjas. Vasta tajusin. Älä, please, kaadu. Mä en halua kuolla. Okei, nyt lähtee tommonen eeppinen parkkouras juoksu tosta noin. Ja me juostaan. Kiivetä vauhtia. Tai älä hölkkäile sitten. Tää on kyllä nätti peli. Mä en näe mitään. Jos mä vaan hyppään alas. No niin, hypätään. Ui, oh god. Mä en sitä nyt mä hypätään veteen. Oh. Okei. Okay. Me ollaan sitten täällä vedessä nyt. Ja mun takki jäi jonnekin, come on. Se oli hyvä takki. Kiipe. Mikä on tämä paikka? Toivottavasti ne tyypit ei tapaa mua täällä. Mitä mä... Okei, tolleen. Olipa auto ohi. Tutki, mikä tää on? Taskulamppu. No hyvä. Äkkiä. Toni, nyt se on päällä. Onks täällä rottia? Varmaan.
Ei yhtään creepy paikka tai mitään. Olisiko tässä mitään? Tää voi tsekkaa. Tässä on jotain. Tutki laivaa. No fine. Tsekataan tää ovi. Se taitaa olla lukos. Joo. Et nää ovet. Tässä on luukku. Puhelin hiljaa. Ei yhtään kriipi paikka tämä. Joku liikkuu tuolla. Ei oo aikaa lukee nyt iltasatuja. Tässä mitään muuta. Nope. Okei, tää peli on tosi kriipi kyllä, ettei siinä mitään. Se on lukos. Mut täältä kuuluu ääniä. I'm scared. Kukaan ei tule mun takaa ja puhelin hiljaa. Miksi tän peli jota pitää olla joku kauhupeli samaan aikaan? Mennessä meni tästä. Mun sydän ei kestä tätä. Jesus Christ. Alka. Kotoko vaan tulee puukottaa meitä meidän saakelin olkapää. Ja tosta ei pääse kävelee varmaan. Se on lukos. Voinko me nyt kävellä tästä? Nyt me voidaan kävellä. Jai! Se menee auki. Markus ei pelkää yhtä. Se on vaan silleen, Okei, no se on androidi. Ne ei pelkää, ellei ne on niinku semmosessa paskassa tilassa. Miks mun piti tulla tänne Jericho-paikkaan, hei? Täällä on vaan tyyppejä, jotka varmaan haluaa tappaa, mut. Juokse. Fuck. Oliks toi virhe vai pitääks ton tapahtua? Nouse äkkiä. Tasklamppu, mä haluun sut tänne. Nappas. Oh god! Okei, mä arvasin, että tää tapa. Minä olen tämän paikan johtaja, kuka olet sinne? Welcome to Jericho. Hetkinen. Onks toi se tyyppi siitä alusta? Se alkutehtävästä. Jää viedettiin, hyvä. Yhteispiste, mä yhtään tiedä mitä yhteispisteellä tää. Mutta joo, tää oli vähän creepy ja pelottavaa, mutta oli myös ihan hauskaa silleen tota. Että toivottavasti oli hauskaa, että pidit tästä videosta. Että jos tykkäsit, niin tykkäätkö, että tulet kaiken, mä saattaa lisää. Mä oon Kossonalla, 7 moro, loppureijähys. We'll be right back.